Tänään eristetään Honka Frame-talo uretaanilla ja Finfoamilla. Pysykäähän matkassa. Tervetuloa matkaa rakentaa 3 viikossa mökki Lappiin. Tämä sarja on toteutettu yhteistyössä Honka-rakenteen, Finfoamin, Ramirentin, Senkon, Piristiilin, SFS:n, Bossin, Tiivistalon, Icopaalin ja Skaalan kanssa. Kiitos yhteistyökumppaneille. Tänään asennetaan Finfoam piirilevyt koko kämpän ympäri, eli laitetaan tänne ulkopuolelle eristys. Runko jää lämpimälle puolelle, että eristekerros tulee yhtenäisenä koko tämän asunnon läpi. Eli kaikki puut jää sisälle ja se tulee tuolta vaan pintaan näin, ja tähän jää runko. Kuten huomaatte, samalta näyttää. Ennen kuin me päästään seinään asentaa näitä levyjä, niin meidän pitää kuitenkin alas laittaa verkko. Täällä laitettiin oikein järeä jyrsiä verkko. Niin nyt laitetaan se tänne alajuoksuun, nidotaan kiinni, jonka jälkeen tähän tulee piirilevyt sitten päälle. Tuohon tulee vaan uretaanenauha tiivisteeksi, ei tule kylmäsiltaa siitä. Sen jälkeen tähän tulee sitten tuuletusrimat läpensä, jotka sitten pääsee vielä tästä sahaamaan haluttuun korkeuteen, että päästään paneelit asentaa. Ja tää vaan sitten taivutetaan tässä päälle ennen kuin tulee paneelit, jotta saadaan sitten estettyä, että tänne ei pääse mikään jyrsiä sitten syömään. Tää verkko vaan pitää saada tonne noin niinku kevyesti kiinni tuohon runkoon heppiin. Niin sen jälkeen tähän sitten kun tähän tulee piirilevyt päälle, tähän tulee uretaani vana kunnolla ja sitten oikein painetaan se pirri tähän kiinni. Niin siitä ei kyllä niinku, tää verkko ei siitä lähde, se liimautuu käytännössä pelkästään uretaani avulla paikalle, ei liiku mihinkään. Semmonen talotyyppi, joka varmaan äijä itsellekin hyväksyisi. Otetaan se jätesäkki mahdollisimman lähelle, että siihen on suoraan sitten kiva heittää kaikki nuo jätteet, kun siitä tulee semmoista tosi lasimaista kun kävelee, niin se puru on sitten ihan joka paikassa. Ja pitää työmaa siistinä, niin kaikki pääsee helpommalla, myöskin naapurit, kun se lentää aika helposti naapurin puolella. Ja tää tulee pystyasennuksena, tässä käytetään tähän frame-runkoon nimenomaan suunniteltu tää piirilevy niin pystyasennustapaa, koska me aina kiinnitetään näihin vaakapuiden kohtaan. Eli tässä on niinku eka paikka, missä tulee ruuvi kiinni. Sitten tässä on toinen. Tässä sopivasti menee vaakajäykis ja sitä varten suunniteltu. Sitten meillä on toi kakkoskerroksen palkki siinä. Ja sitten siellä yläpuolella taas menee niinku vaakaa. Eli tähän kun laitetaan pystyyn piirilevyt, sen jälkeen tulee aina massat sitten saumoihin. Sen jälkeen laitetaan toi tuuletusrimat sitten siihen päälle, mikä ikinä onkaan teidän kohteet. Tässä on 40 mm kertaa 66, eli tää on väliseinä runkotolpa kokoinen suurin piirtein. Tulee pystyy pelkästään, niin tästä sitten pystyy kiertää ilma sieltä. Ja tähän voi laittaa myöskin niinku ristikoolauksen mikäli haluaa, mutta tässä pelkästään laitetaan yksi pystykoolaus. Ja sitten tässä levyn pinnassa on tommonen grafiittivuoraus. Sen takia se on aika arvokas levy, mutta sillä saadaan sitä paloluokkaa paremmaksi. Ja syy minkä takia tänne laitetaan kaikki nämä reunat sitten teipataan tästä piirilevystä on toi UV. Kaikki ketkä tietää mitä haittaa se UV tekee, niin sehän siis oli se puu, muovi, mikä tahansa materiaali, niin se UV aina heikentää kaikkea. Ja sen takia kun me teipataan toi, niin toi ei pääse niin paljon UV-vaikutuksia alle, niin pysyy sitten parempana se tuote. Ja tässä lämpöarvo on todellisuudessa 0,019–0,020 tässä piirilevyssä. Mutta erilaisen säädösten ja muiden takia ilmoituksissa, myynti-ilmoituksissa ja muissa lukee 0,022, koska siihen tulee se 10% sitten hukka tai desimaali mukaan, jotta sitten tämä varmasti levy on myös 25 vuoden päästäkin täyttää sitten ne luvatut arvot. Ja tässä on aika verraton eriste ja päästään pelkästään minimitoleransseihin tällä yhdellä 14 sentin levyllä tässä seinässä, niin Suomen nykyiset niin standardit päästään jo sillä ohitte, mutta tähän tulee vielä sitten seinän sisäpuolelle 10 senttiä eristettä, että tällä yhdellä levyllä
saadaan täytettyä jo Suomen minimit rakentamisessa. Mutta mehän ei minimistä tiedetä mitään, kun aina vedetään ylitse, koska tässä nimenomaan lämmön eristyksessä, kun saadaan se vaippa kuntoon, niin sillä saadaan pitkäaikaisia säästöjä sitten energiakulutukseen. Ja minä ainakin väitän asunnon omistajana, että se mua enemmän kiinnostaa sitä asunnossa, jos ostatte vanhempaa taloa tai mökkiä. Se todellinen energiakulutus. Kaikki laskelmat on aina mitä on, mutta paljon sitten on oikeasti kulunut sähköä niissä taloissa. Eli Tescon vana teippi laitetaan tänne alareunaan, jolla estetään sitten, että toi ei ole ilmakosketuksessa toi itse piirre-eriste tuosta alapuolelta. Noin ikään. Sitten taittaa alle. Se ei jää, kun tämän verran tulee tuosta sokkeli ylittä, niin saadaan tää sauma piirre. Tässä piirilevystä on siitä erikoinen piirilevy. Tässä ei ole foliopinta tai tommonen kangaspinta, vaan tässä on palosuojalaminaatti. Tää musta tämmönen grafiittimainen pinnoite. Niin tää turpoo 40 milliä asti. Sen takia meillä on tuuletusrako pystyy 40 milli vahvuuden. Eli kun täällä on tunturipalovaara aluetta, niin täällä pitää pelkästään kaavassa lukea, että 1,5 metriä talosta. Siinä ei saa olla mitään muuta kuin kiviainesta. Ei mitään kasvillisuutta tai kuntaa, koska täällä jos tunturi lähtee palamaan, niin sehän palaa. Niin sitten tää myös estää sen, että kun mikäli tähän tulisi palo lähelle, niin tää lähtee turpoon ja tästä tulee 40 milli vahvuinen ja sitä kautta tukkii se ilmaraun, niin saadaan paloturvallisuutta paremmaksi. Ja itsessään toi piirilevy ei pala, se on itsestään niinku sammuava, että se ei lähde siitä liekkeihin. Mutta toi tuo sitä turvallisuutta. Me ollaan kuitenkin täällä Suomen Lapissa ja puuta on aika paljon ympärillä, niin sen takia sekin asia pitää ottaa tosissaan. Kaikkein paras tapa leikata tätä piirilevyä on kyllä kattoteräveitsi. Ja semmosen vinkin annan kanssa tohon leikkaamiseen, että jos yritätte väkisin vääntää tuolta pohjalta asti, niin aivan varmasti menee hirveästi vinoja mutkalle. Mut sitten kun ottaa kevyitä pieniä piltoja vähän kerrallaan, niin saa leikattua huomattavasti suorempaa. Ja sitten saman tien kun meillä on tää Finfoamin pirri kierrätyssäkki vieressä, niin jätteet sinne. Se olisi siinä. Tähän ikkunoiden aukkojen kohdalle. Meidän on pakko laittaa tähän apukarmit. Me käytetään tätä 40 kertaa 66. Ja tämähän olisi ollut paketissa mukana saman paksusta, mitä tää eriste, eli 140. Niin silloin ei tarvitsisi tehdä tommosia koloja tuohon eristeeseen. Mutta me ei haluta yhtään kylmäsiltoa, että täältä tulisi niinku kokonaan puu läpitte. Niin sen takia me tehdään tuohon eristeeseen nyt tuosta puolesta välistä kolotaan sitten näiden verran pois. Ja täytetään sitten se, tiivistetään uretaanimassalla, että saadaan se tiiviiksi. Jotta me saadaan vähintään 7 senttiä yhtenäinen eriste jopa näiden apukarmien yläpuolelle. Nämä apukarmit kiinnitetään siten, että me vedetään tähän alas ja tuohon sivuille. Alas sitä varten ainoastaan, kun nostetaan ikkunaa, jotta se ottaa se painon vastaan, jotta se ei sitten tipahda alas. Tää 3 sentin huulos, mikä tässä on, niin se ei vielä kestä tuota ikkunan painoa. Niin tähän vaan vedetään liimamassa ihan tämmönen köykäinen massa vaan. Saadaan tätä niinku yhtä puuta tääkin asennus. Tuohon vähän turskahti siinä aloituksessa liikaa, mutta se ei nyt haittaa, se tulee ylimääräinen yli. Sen jälkeen otetaan kone. Näille sivut. Sitten otetaan alajuoksu. Laitetaan alajuoksu paikalleen. Ja tää tulee tän ikkuna aukun kohdalle. Et se on täältä tää kolo on sama.
päädyltä ja keskeltä, niin saadaan se ihan tohon millilleen oikeaan pintaan. Alapuolen ruuvit. Näiden tehtävä on, että tuossa kun vedetään ikkunaa paikalleen ja mahdollisesti liikutetaan, niin se ei pääse sitten repimään sivusuunnassa sitä. Noin, ja sitten vielä toinen puoli. Kaikkein painavimmassa ikkunoissa pitää vielä tähän alas laittaa kulmarauta, jotta se ei nitkahda siinä vaiheessa, kun sitä nostetaan päälle. Mutta tää on vielä sen verran pieni ikkuna, että tää menee ihan tälleen ruutuun. Ja ite käytän semmoista, että mä aina kun rupee näitä piisteleen leikkauksia, niin mä piirrän siitä tänne konkreettisesti mulle vähän niinku leikkaustarta. Heti helpottaa 25 leveä. Pinnasta mitattuna 25. Sitten vaan toi alapuolen korkeus. 171. Koska kun ne piirretään johonkin, niin ne myös helpommin jää mieleen. Muistaa. Nyt siinä on uskomattoman hieno taideteos. Enää sit puuttuu toi yläpuolen mitta, joka on 232,5. 232,5 on tää niinku korkeus. Teen nää apukarmin loveukset tänne. Sitten päästään sen jälkeen leikkaamaan ihan suoraan palasia. Tehdään valmistelevat työt vuodella, niin toi on sitten vauhdikasta toi itse asennustyö. Ja tää loppumatkahan menee sitten ihan täydelevyllä. Me tehdään aluksi yksi täyslevy tuohon läpeensä. Siinä menee toi palkki, niin me saadaan palkin kohdalle sauma, joka on ideaalitilanne. Mikäli ei ole palkkiin sitten saumana, niin ne pitää aina teipata sitten sen takia ne saumat, mutta vaakasaumat, mitä meille tähän jää nyt koolauksien väleihin sinne, niin ne kaikki teipataan. Ja sisäpuolelta teipataan myös nuo kaikki pyssysaumat, mitä jää näkyviin. Nämä palaset, mitä tästä tulee, ne ei mene hukkaa, kun meillä on tuolla paljon tulee tämmösiä kiinteät isoa ikkunaa, niin ne tulee sitten niiden ylä- ja alapuolille, niin saadaan sinne käytettyä hyödyksi. Ja kaikki silppu menee tehtaalle takaisin ja sitten valmistetaan uusia Pinpommin tuotteita. Nyt me katsotaan meidän mittapiirustuksista. Yksi 71 viiva 232,5 viiva ja sitten 25 viiva. Se oli tästä valmiista pinnasta. Yrittää sentti siihen. Enemmän kuin kuten fontti on se sentti. Eli silloin otetaan sitä 26. Ja sitten perinteinen mittatemppu. Noin. Siirrytään tällä tähän laminaattiin merkit. Tässä on myös tärkeää tässä vaiheessa, kun eristellään, niin tää pitää tehdä kuivassa. Mä tiedän, huomaatteko kuvissa, niin meillä on tuossa yläpuolella tuolla telineiden päällä on pressu. Se viriteltiin eilen tonne, se oli tässä seinällä. Et nyt jos tähän tulisi tuo Ruotsista taas niitä sateita, niin sen jälkeen me vaan tuon ylhäältä tiputetaan pressu tähän alas, niin meillä on seinä suojattu kokonaisuudessa ja nostetaan kaikki levyt sitten tonne sateen suojaan. Niin tää eristysvaihe pitää tehdä kuivassa.
Aina puhutaan lämmönlähteestä, että onko maalämpö vai vesi-ilmalämpöpumppu tai mikä teidän asunnossa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Ekana pitää saada se vaippa kuntoon. Jos teillä on hyvä vaippa kunnossa, että teille ei karkaa se lämpö sieltä, niin teille riittää huomattavasti pienemmät eristysmäärät sit sinne kämppään. Tai suomeksi sanottuna kuluu vähemmän sitten sähköä. Oli se lämmitysjärjestelmä mikä tahansa. Pitää vaan laskea ne oikein. Ja mä nyt annan esimerkki, että mun 134 kämppä maalämpö kun siellä on, niin ei se maalämpöpumppu vie vuodessa 2000 kilowattia sähköä. Loput on sitten käyttöön mitä menee ja sitä menee sitten 4,5 tonnia siihen päälle. Eli se vaippa kuntoon, sillä saadaan sitten niinku todellinen hyöty. Nyt koska tää on niin paksua eristettä, niin mä siirrän tän leikkuuviivat näin pystystä tälle toiselle puolelle, vedän sieltä tänne alas, jotta saadaan toi katkaistua. Ja taas sama juttu, katsotaan mitalla tosta. Se on tossa. Niin mä saan tänne sit piirrettyä. Mä oon vähän huono näitä hanskoja käyttämään, mutta pidetään ne nyt taskussa, koska kohta kun ruvetaan leikkiä sillä ruvetaan ne vaahdolla, niin pitää olla käsissä. Sen takia mulla taas pitää pitkä paitakin. Ei oo maailman mukavin pitää tossa näillä kelillä päällä, mutta tulee paha vähemmän sitten totketuksia, kun ruvetaan ne vaahdon kanssa. Nykyään siitä pitää ne kurssitkin käydä, mutta älkää huolehti, kun ne on ilmaiset, pystyy suorittamaan netistä. Pystyy kotinikkarit suorittamaan ne tarvittavat kurssit. Mikä reikä se on siinä? Tää on toi ikkunareikä, jonka mä koloon valmiiksi. Jotta tän saa laitettua ja meillä on julkipinta sitten, julkisivu sitten yhtenäinen ja toimiva, niin kun täältä kolotaan palanen nyt pois tästä sisäpuolelta. Eli nyt olet ikkunassa. Ikkunan kohdassa ja nyt mä vedän tästä tän niinku sisäpuolen koloa. Noin. Ja yläpuolella ei ole siellä apukarmia, kun se ei tarvitse. Alapuolella tarvitsee, kun siihen tulee ikkunan paino asennuksessa. Ja sitten se kiinnitetään noihin sivuun, niin yläpuolella ei ole sen takia apukarmia. Nyt vaan pitää siirtää kuusi. Tässä on 25. 25 ja siitä sitten se 20. Siinä on toi toinen puoli, mutta siitä me vedetään se 5 sentin rako, joka sitten täytetään uretaan, eli tästä. Nyt tehdään tähän tämmönen L-mallinen lovi. Nyt se meni poikki. Meni poikki, tää tulee tuon ikkunan alle. Tää osuus.
Siellä on nyt eka osuu tuohon nurkkatolppaan. Ja seuraavat sitten osuu tuohon yläpuolelle koolauksiin. Mut vedetään silti samaa linjaa, niin on helppo katsoa sit viereisistä, että mistä voi porata. Ja nyt nämä tuuletukset jätetään ylhäältä ikkunoiden reunasta hiukan auki. Tää lankkukohta, koska tähän sitten tulee se ikkunapelti vielä, niin ne saa sitten myöhemmin hierottua hyvät kulmat niihin. Nyt ei jäädä niitä säätämään, vaan nyt vaan vedetään palikkaa kiinni. Siinä. Seuraava seinä työskennellään tää alitaso tässä läpi ja sitten jumpataan toi yläosa. Sata 70,5 ja yläreuna on 232. Siinä urakkateippauspaikka. Joo, vetää nää kerralla. Turha sitä jokaisen levy yksittäin rupeaa näitä laittamaan. Nääkin on vedetty lautaa vasten iso nippu näitä 60 senttisiä palasiin. Eli tää PIR-valintana tällä ammattilaisilla on helppo leikata. Ja sitten se, että jos ei sitä leikkauksesta ole niin paljon kokemusta, niin siihen suosittelen ehdottomasti pakollinen joku suora kulma, mitä pitkin saa sitten leikattua, niin saa suoria viiltoja. Itse tulee käytettyä tolleen mitalla vedettyä läpi. Ja työstettävyydestä kuitenkin se, että ammattilaisille tää on helppoa, että sitten kotinikkareille löytyy sitten myöskin normaali XPS Finfoam, niin sillä pääsee myös lisäristyksessä hyvin ja sillä pystyy sisäpuolella tekemään myös höyrysulun näppärästi. Mutta ehdottomasti tämä PIR on siinä vaiheessa kyllä valinta, kun halutaan saada maksimaalinen hyöty sillä pieneen tilaa lämmöeristyksellä. Joko me päästään asentamaan? Sulla on se pala siellä valmiina. Tai tehdään se kuivasovitus. Ja ennen kuin me sotketaan uretaan niin tämmöiselle vähän erikoisemmat palat, niin tuo kuivasovitus on hyvä tehdä. Ei tule ihan niin paljon sotkua. Ja sitten... Nää tehdassaamat on siitä helppoja. Mitkä menee tehdassaamaan pontit, niin riittää yksi tommonen keskelle, mutta sitten nämä, mitkä vedetään tälleen puskuun, niin kuin tässäkin vanhaa eristeeseen, niin siinä on vedetty reilusti tommonen, mitä mä sanoisin, senttikerrostasaisesti, jotta se sitten kun asetetaan siihen, niin se turvottaa varmasti kaikki kolot sitten, mitä sinne mahdollisesti on asennusvaiheessa. Aikaisemminkin sanonut näissä PIR-asennusvideoissa, niin aina vain elastista uretaanimassa. Ei mitään muuta. Ja parempi, ettei työmaalla ole edes mitään muuta kuin elastista uretaanimassa, koska muuten käy vahinkoja. Mikäli tauko tai joku tulee, niin tää pitää vetää tästä kiinni, mutta nyt asennusvaiheessa on hyvä, kun se on vähän auki. Me saadaan täältä tungettua eristettä tuohon väliin. Ja sitten taas rumpattuu kiinni. Saadaan tiiviit liitokset. Nyt tuossa on sen verran tulossa sadetta. Niin ei lähde tuota päätöpressua purkamaan, mutta mä leikkaan tässä levyjä siihen nurkkaan valmiiksi. Sen verran rautetaan vaan sitä pressusta ilmaa, että heittää parit levyt. Ei sataisi niin paljon sisälle. Siellä on Ruotsin puolessa sataa vähän enemmän.
Haluttais vähän niinku saada tää pois alta ennen. Tässä huomaa, että tekoäly tulee kaikkea tämmöiseen mukaan, että puhelimessa kun on tekoälysovellus ladattu, niin laskin tuossa nopeasti kulma, että kun tää valmis levy on aina 59 senttiä, niin sit katon kulma on 27 astetta. Eli kun me mittasin tästä päädystä, että kuinka korkea palanen se on, ja sitten ensimmäinen niinku tuossa täyslevy on 161, että kuinka paljon se sitten pitää olla levyn aina, niin kun se korkeus vaihtuu, niin 30,1 on aina sitten se nousu. Eli jokaisen levyn matkalla 30 senttiä nousuun, niin ei tarvitse olla koko ajan tuolla ylhäällä mitottamassa. Pystyn leikata näitä nipun nyt valmiiksi. Noin. Tästä tulee nyt viisto tuohon räystään alle, näin. Koska sieltä se katto tulee viistossa, niin se ylimmäinenhän jätettiin katossa sen 14 senttiä ylitte, niin se tulee tähän päälle. Ja sitten tää alapuoli tästä vedetään vaan uretaaniin ja sitten tuosta vedetään se teippi, joka jätettiin katolle, niin tätä vasten. Näin. Vai. Siinä on meillä eka pala valmiina. Tää menee sivuun. Sitten tästä lähdetään tekemään reunaa. Ja eka oli 148. Ja sitten oli tästä päässä 161. Sitten meidän linjaari sanoo siihen, että se olisi siinä hyvä. Noin. Sivuraustadin osalta kun katto menee näin, niin täällähän joudutaan viistää tämmönen palanen siitä. Näin. Niin kuin yläpuolesta viisto tälleen pois. Mut sitten nämä harjapuolen, nämä päädyt, eli toi tuolla, niin siitä joudutaan sitten viistää näin päin. Ja on näihinkin olemassa viivaimia ja tämmösiä, mutta mun mielestä tää on kans hyvä viivain. Ja käytännössä kun menette ostaa mittaa, niin ostakaa semmonen mitta, joka on tarpeeksi niinku jäykkä. Jos te avaatte se pitkäksi, niin että se on niinku jäykkä, paksu, leveä. Kaikki nyt varmaan Fatmaxit tietää, se on myös hyvä, se on niinku tosi järeä mitta, sillä pystyy paljon tehdä tämmösiä temppuja. Mutta se on vaan sen verran kallis, ettei sitä ole räskinyt hirveän usein itselle ostaa. Mutta siis järeä hyvä mittainen. Sillä voi tehdä tämmösiä kaikennäköisiä temppuja. Ja terävä puukko. Joo. Sillä voi vaikka vuolla sormen irti. Ja mulla on kaikki sormet kallella vielä. Vielä. Ei hirveästi koputella puuta, koska se on kans aika yleistä, kun niitä tahtoo lähteä sitten. Ei mennyt ihan täydellisesti suoraan nyt tällaista. Mutta ei se haittaa. Nyt tää yläpuolelle kolmio, tätä ei heitetä hukkaa, koska tätä voi käyttää vielä uudestaan sitten siellä ylemmässä kerroksessa, koska tossa meillä ei riitä 2 täyttä levyä. Sitten tää sivuun ja taas mittaamaan uutta. Tää on tosi makea, kun nyt meillä menee suoraan 30 sentin se olisi tossa 208, mutta nyt tuolla olikin se 7,5 sentin pykälä, niin se pitää vielä ottaa sen lisäksi. 18,5.
Nyt sitten tää siirrytty, jos toinen on vähän siistipä reunalla, niin jätetään sitä ohjella nyt ja tuolla. Siitä viimeistellään. Se mahtuu paikalleen. Ja sitten kun pitää nämä leikkauspisteet aina samoissa paikkoissa, mulla on tässä yksi, sitten mulla on tuolla toisessa päädyssä yksi, niin sitten kaikki purut jää se yhteen kohtaan, eikä tallota niiden päälle. Jos te leikkaatte hirveästi tuossa asennuspaikalla, aina sitä pikkusilppua tippuu kuitenkin siihen, että sitten se on huomattavasti helpompaa, kun teillä on se oma leikkuualusta. Sieltä ne kaikki roskii. Kierrätyksen. Korjaan kierrätyksen. Koska uusia tuotteita näissä saadaan. Tuossa se meidän kierrätyssäkki on vieressä. Saattaa näyttää painavalta, mutta tää muutenkin tää eristemateriaali tää on niinku todella köykästä. Tää on niinku hämmentävää, kun otatte näin isosta levystä kiinni ja kuinka vähän tää painaa. Tää alapuoli ensin. Ja sitten kun tää on köykästä, niin tää on myös haurasta. Eli kun telineillä työskentelette, niin kaikki tämmöiset kulmat ne jättää siihen jäljet ja sitten kun siihen tulee jälki tähän niinku näihin kylkiin, näihin, niin sitten joutuu vaan laittaa enemmän uretaania niihin kohtiin. Ja tuo uretaanin vaahto, siinä se on joku 0,03. Ja se ei ole niin hyvä kuin tässä levyssä on 0,02. Että mieluummin käyttää sitä levyä siinä eikä rakenna uretaanista niistä eristeitä, koska sitten päästään huomattavasti parempiin lämpöarvoihin, jos käytetään oikeita materiaaleja. Tällä työmaalla on tullut selväksi, että pituudesta hyötyy. Ruupi kiinnitetään näihin vaakopalkkeihin sekä tuohon kattoparruun ja tähän pistetään toinen kerros on kantavan. Eli tulee vaan muutamalla pitkällä kiinnikkeellä. Lähdetään levypaino mitään tähän päälle, ei tule enää muuta kuin sitten paneeli. Ja mikäli löytyy jotain reikkiä tai katosta tai muualta, niin kaikki aina tiiviiksi. Nämä vielä teipataan sisäpuolet joka ikinen sauma. Ja tarvittaessa laitetaan lisää uretaania. Eristelevy ei tule yhtään ylimääräistä reikää. Kaikki reijät on suoraan tuosta puusta. Kun on näitä kiinnikkeitä ja sitä kautta saadaan mahdollisimman vähän reikiä, jotka menee läpi tosta rakenteesta. Joku pitää saada alaspäin tänne väliin. Naru! Missä on naru? Tarvii tänne takanurkalle. Ruotsista saadaan kaikkea kivaa, muun muassa ukkospuskia. Terveiset sinne Ruotsiin. Ottakaa näitä välillä takaisinkin päin. Muualta ei saada kuin Ruotsista tuleva ukko. Se on aikamoinen saderinta myös. Tässä nopeasti näytetään mitä se. Tämmönen rintama. Ja Ruotsista. Sitten tätä löysemmäksi. Näähän sitten vielä kaikki nämä vaakasaumat täällä, niin ne teipataan sitten vielä. Ja sitten täältä pitää vielä ylhäältä teipata
toi yläpuolelle sitten teippi kanssa varmistaa, että se on tiiviisti. Jos jossain on liian vähän se alhaalla, niin sitten rautetaan pulttia ja vedetään sinne uusi teippi sitten jatkamaan sitä, jotta saadaan höyrysulusta yhtenäinen. King of the castle, king of the castle. Tuliko siitä, Mikko, hyvä? Tuli. Siitä tuli tosi hyvä. Nyt meillä on tästä seinästä ja tosta seinästä näytetty teille ylös asti nostot, niin seuraavaksi sitten näytetään yksityiskohtia tuosta teippailusta ja tuolta sisällä sitten vedetään myöskin jokaiseen saumaan sitten. Mikäli siellä hiukankin tai valoa, ei siellä nyt valo näy missään vaiheessa, mutta mikäli siellä on ihan millikin rako, niin sinne tungetaan uretaanit, selkeä ne teipataan. Eli sisäpuolet vielä varmistetaan se höyrysulku ja jokainen jatkos näistä, täällä on puukapulat aina edessä. Sitten teipataan täältä nyt ikkunapieliin sitten nämä läpi ja täältä katosta sitten, mitä kattovideossa laitettiin tää vähän leveämpi vana tänne yläreunoihin, että sitten teipataan tänne alas ja on niinku viimeistely vaille valmis. Eli nyt mä rupean näitä silppuumaan vaan. Tää ei maistu hyvältä. Se menee suuhun. Ja tälle puolelle voidaan vielä laittaa tämmönen tiivisteeksi uretaanit ja sitten ylimääräisesti leikataan vaan tolleen nätisti veke. Ja sen jälkeen teippi perään. Rungon kiinnitykset, mitkä on vedetty tuohon, tehtiin esiporausreikä 28 millisellä, jolla saatiin reikä sinne ja se porattiin. Niin nää ylimääräiset umpee ja niihin kanssa tulee teippilappu päälle. Ja vanaa. Vanalla vedetään. Ja ainakin mitä nyt tähän kohteeseen vedetty satoja metrejä vanaa, niin voi ainakin sanoa, että liimapintaa kohdallaan, kun siihen kun tällä sorme, niin sormesta lähtee vähän niinku ihoa matkassa, että se on oikeesti, liimapinta on erittäin hyvä. Ja se on näissä hommissa aika tärkeä. Nurkissa aina kannattaa käyttää tämmöstä, joka on vähän niinku kaksiosainen. Tässä paketissa se on suoraan toisesta se liimapinta pois, tai tää niinku suojakalvo pois ja toisessa on saman tien niinku tarraa kiinni. Ja nää on huomattavasti helpompi asettaa tuonne nurkkaan. Laitetaan tonne noin ikään. Sitten painotetaan tarpeeksi matkaa ja vähän kevyt pikku. Näin, nyt kun mä käännän sen valmiiksi kulma, ja samalla tuntetaan alaspäin, kun vedän ton auki. Mä saan sinne niinku tiukan liitoksen suoraan sinne nurkkaan vasta. Sitten vaan tällä samalla tekniikalla käydään kaikki läpi. Tää on hyvä, kun meillä on pinnat koko ajan puhtaana, niin nää siis, jos on vähänkin pölyä, niin pyyhkäisy mieluiten jollain nihkeellä rätillä. Sitten saadaan liimapinnasta kestolle. Nää on hyviä seitä tehdä tämmöset, kun pihalla ukkostaa, niin voi rauhassa teippailla sisällä. Me laitetaan tästä vielä teipipala tuonne nurkkaan. Koska toihan liitos oli tuolla keskenään kiinni toisissaan. Noin. Sitten vaan tätä samaa pitää toistaa koko mökin läpi. Nyt on vähän semmoinen tilanne, mitä toi remonttireiskassa, että se näyttää alun ja sitten tulee lopussa tontille, että olipa se helppoa. No nyt onneksi tekee muut. Että
Me tehdään välissä muita työvaiheita tossa ja tässä on nyt niinku mallisuoritus ja sitten aina kun tälleen sataa vettä, niin me voidaan tulla sisällä välissä teippailemaan. Mut näin. Nurkkiin kaksosanan nauha ja suoriin kohtiin sitten suora nauha tai tämmönen, jossa on yksittäinen. Ja tässä sitten kaikki vielä noin ovien reunukset teipataan sitten myöskin umpeen, jotta sitä eristettä ei sitten näy niinku sivusuunnassa mihinkään. Ja siihen sitten löytyy erilaisia teippejä. Meillä on tässä 6 senttiä, sitten löytyy 10, 15 ja 20. Kaikkia niitä meillä on ollut tällä tontilla käytössä. Ja kaikkia kannattaa ollakin, koska säästää aikaa ja rahaa, kun vetää suoraan leveämmän siivun. Tää on kyllä näiden isojen leveiden teippien hyvä puoli, kun meidän pitää aina peittää noin tää eristelevyn tää kylki, koska se ei saa UV-valolle altistua. Se on vaarallista melkein kaikille, että puukin menee siitä heikoksi. Noin. Saadaan ne suojattua kokonaisuudessaan, kun tähän vaan sitten tulee vaan smyykilaudat päälle. Tästä tulee paneeli vähän yli, se sahataan tosta. Sitten tohon tulee se kiinteä ikkuna. Sitten ikkunalistat tohon paikalle ja sitten suoraan smyykilaudat. Se on siinä. Se on hyvä. Sitten ovet samalla tavalla, ne jää tohon vähän sisemmälle. Kaikki näiden oviaukkojen kohdalta nämä on teipattu 200 vanalla, koska se oviaukko tulee tuohon 17,5, eli oven runko päättyy tuohon. Ja siitä jäisi näkyville tää reuna. Tähän tulee pelkästään sitten smyykilaudat ympäri. Ja yläpuoli ihan samalla tavalla ja vedetään tonne niinku. Tätä jos lähtis tuolla 6-senttisellä teipillä teippaamaan, niin aika monta soiroa pitäisi laittaa, niin pääsee sitä kautta nopeammin ja halvemmalla, kun saa yhdelle leveällä. Totta kai tällä nyt tommoista tai pikkusaumaa vähän turha lähteä teippailemaan. Tape Pro löysi taas yhden paikan, missä ei ollut teippiä, niin nyt sitten teippaillaan. Tämmöisessä kämpässä niin tänne menee niin paljon teippiä, että sitä on hankala ymmärtää, ja sitten kun sä lähdet sitä teippaamaan, niin sitten löydät niitä paikkoja, että voit vähän väliin, tässä muuten tohon vielä teippiä ja tonne. Mut me nähdään ensi viikolla seuraavassa videossa taas uudet kujeet menossa. Se on moro! Muistakaa laittaa kanava tilaukseen. Nähdään ensi viikolla.